niin, siis Mumeks tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa mennään nyt vihdoin ennäs koeajamaan tätä meidän Valtra C150 näillä uusilla GRI-renkailla. Ja mennään puimaan. Ja eli kärryajoa nyt sitten tällä. Tässä nyt ei vielä pääse oikein kunnolla testaamaan näitä, mutta onhan nämä niinku pehmeämpää. Pehmeämpää esimerkiksi totta kai kun sillä lailla vanhemmat ja pintaa on ja tälleen, mutta katsotaan sitten parempaa testiä sitten niinku muokkauksilta, vaikka meillä noita muokkauksia niin paljon olekaan, mutta siitä vähän lasivaahtoakin joukkohon. Ja laitetaan 6370 tuntia on tässä koneessa. Ja ei muuta kuin odotetaan vähän, että kone lämpenee ennen kuin lähdetään, jolloin hehkuvalokin palaa. Ja tälleen, mutta nostetaan siitä nyt kuormaa ja laitetaan se niin suoraan. Mä katson tuosta ja tosiaan siellä pitää puimurin laseja vähän puhdistaa ja taisi vetämäänkin, mutta tämä nyt menee. Ei tähän niin pahasti Raktorilla ajoaan tässä sen verran paljon vähemmän kuin puimurilla ajoaan näissä puinneilla. Valot sieltä päälle ja kyllä me voidaan jo. Silleen, että ei ole vanhempia valtoja hetkeen ajanutkaan näitä omia, niin on silleen, onpas outo traktori. Mutta joo. Let's go! Pitää käydä hakee kärryt tuolta toiselta tontilta. Ja näitä point of view videoitakin on. Oi vitsi, kun menee hienosti hiukset. Näitä point of view videoita, eli näitä periaatteessa mitä mä näen about, niin näitäkin on toivottu, että tehtäis. Niin tehdään näitäkin nyt tästä sitten. Ettei aina ole vallan 360. Ja toisaalta se on itsellekin, no se periaatteessa helpottaa, kun se on valmiiksi kuvannut periaatteessa sinne minkä halus, mutta melkein saisi olla ehkä niinku laajempi, että saisi esim. Ylhäältä ja alhaalta, ja no yleensä ylhäältä tai alhaalta puuttuu pikkasen. Toki kun mä teen nämä videot vielä kahden suhden yhteen, mutta vaikka en tekisikään, niin silti jommasta kummasta tuntuu, että puuttuu aina vähän, niin sais olla vaan niinku laajempi optiikka tähänkin, vaikka tässäkin on ultralaaja ja linssi tässä kamerassa, niin sais olla vieläkin laajempi. Tää on niinku aina tässä risteyksessä, aina vaikka justiinsa parannettu. Me ollaan laitettu siihen hiekkaa vähän, niin silti se on vähän huono. Elikkä tonne toiselle tontille. Kiva kun näissä meidän koneissa, vaikka niin nämä onkin pehmiämätöiden nämä renkaat ja näin, mutta kun ei ole hytin jousitusta ja etuakseliston jousitusta, niin on vähän eri asia. Kun Uusraktori ihan on kummatkin. Pomppii vaan penkki. Missä ne tää on? Nuosan vissiin on kauraa. Mennään puimaan ohraa tonne Nevalle. Tai noin Nevalle ja Nevalle, mutta se on nuo harmaat, ihan sininen toki toi etulaita, mutta ja sitten noin siniset kärrykkä saisi tuosta kyllä ottaa. Mutta otetaan noin harmaat. Tulee tuolla paljon pölyä, kun puhutaan koukka muuten. Se on vapaana. Sieltä kuuluu turbo. Saa kääntää lasia. Näkisin paremmin koukulla. Ilman, että tarvii sen enempää katella.
tuota tuosta nyt vähän osviittaa ja vähän meni huutikunne. Pikku korjausliike ja menisikö? Siitä menee joo. Jönti! Nää nostovarret siihen ja sitten se saa olla. No joo, ei tästä tarvitse mitään kelluntaa siihen, että valoja ja johtoja kiinni. Tällä ajellaan. Ai että, turpa kuuluu jäänyt. Suutkimethan näihin on tosiaan vaan vaihdettu. Tuo jalka tähän tuosta, niin näin. Sinne vaan mukaan. Siinä se kulkee. Meillä nyt ei periaatteessa tarvitse kytkiä, kun sähköpistoke. Ja laitetaan vaikka jarru. Yks. Tulipas sieltä kankaa. Tuolla niin paskanen tuokin tuo jarru. Minnekä tuo laitetaan, että tähän ei ole sitä suojaa. Öljynsäkaan sinne, niin sille aina pyyhkii vähän vaatteisiin. Noin. Mikähän sillä? Sillä me emme kato vaan, ettei työntövarret ei ota mihinkään. Käydään tsekkaa vähän takalaitaa. Tässä on hydraulisesti toimiva tämä kamilauta. Se aukeaa siitä ja sitten tässä on nämä lavalukot. Kaikki on okay and cool. Tsekataan kärrylle vielä. Yes. Siellä vähän paistaa tosiaan päivä tuolla. Ei ole mikään rypsikärryt nämä. Mutta on tyhjät ja kettingit paikallaan. Jarru kytkettynä. Ei muuta kuin menoksi, sanoi mummo lumessa. On vähän isommat nämä kärryt tämän traktorin perässä esimerkiksi kuin sen T-sarjalaaten 255 perässä. Että on vähän eri kokoluokan veturi. Vaikka tehoja on, no aika liki edes sama määrä. Tässä nyt on sitten renkaat kuitenkin niin eri kokoiset, ja nekin periaatteessa vaikuttaa niihin tehoihin. Voimansiirron kautta ja tällä viisiin, että no nyt kyllä kattoin tuonne vasemmalle jo ennakkoon, sinne pitääkin katsoa ennakkoon. Vähän jänskätä, että sieltä aina joku, joskus joku moottoripyöräilijä tulee ja tekee yllätyshyökkäyksen, mutta ei onneksi vielä ole niin kertaakaan käynyt, mutta tää on motorista tää niin luja, että ne, no niiden vastuullahan se sikäli on, mutta ei nyt ketään oikeasti haluaisi kuitenkaan tolleen tappaa, että mutta turhapa niitä silleen liikaa pelätä, että ajatella, mutta kuitenkin. Nyt sitten tämä matka taittuu oikein nätisti. Siellä tulee ikä kärry perässä, se on hyvä merkki.
Se on hyvä merkki. Ajelle tässä aivan jalakakaasulla. Ja tota, en tiedä, tässä on tosiaan vähän huono sille näistä renkaista näin. Tästä vaan äkkiseltä en sano miten. Keli on muutenkin loistava ja tällä, että melkein millä vaan renkailla menisi periaatteessa nätisti ja tälleen joustosta ja tälleen. Mikä se niinku, tosiaan niin kuin mä sanoin jo silloin, kun nämä, sillä videolla kun nämä renkaat asennettiin, tämä on jonkinnäköinen sellainen vähän erilainen kunto on kuitenkin niinku, kuitenhan tuota niinku sanois. Ja nythän ei tosiaan vasen eturengaskaan esimerkiksi vempota niin paljon, kun siihen vaihdettiin myös Riikoholta, ostettiin niitä. Voi että, yhtäkkiä se nimi siitä katos mielestä. Tota, ei vempotakaan sitten. Jäi muuten vilkut testaamatta, mutta ei pitäisi olla oikeastaan tämä yksi isompi risteys. Tommonen oli tämä asfalttisiirtymä. Kyllä se muuten vilkku toimii siellä kärryssä. No. Siinä on vähän black smoke. Ja ei muuta kuin tippulat vinkuen puimahan. Pääsee sopivasti tuohon rytmiin pomputuksen kanniin ja voi jatkaa pomputtelua kuinka tykkää. On tuo painaa sen verran paljon tuolla koukulla kuitenkin tosiaan tyhjennekin tämä kärry. Mutta varmaan menee kyllä vakaammin sitten kun siellä on niin oikein painoa. No, mulla jää tuo handspin vielä päälle, sieltä kuuluu. Sieltä kuuluu toisaalta parempi videon puolesta, mutta yleensä mä tapaan tehdä sillä lailla, että mulle joku soittaa, mä katson tyyliin kellosta, että kuka soittaa ja tuota, mä laitan vaan handsfreen päälle, niin se vastaa siinä automaattisesti ja ääni siirtyy handsfreeen. Tässä on nää, mitkä näkyy aika harmaina, niin ne meidän hernepellot. Ja tuota, Aika puhdasta on. Aluskasvia sinne kun ei laitettu ja näin. Ne meni aivan hienosti loppupeleen vuodesta huolimatta tuo herne. Vai kaiketiin. Tälviisi. Oi, niin joo, tässä on nää töyssyt. Ei 255-tasella tarvinnut. Ei tarvinnut hiljennellä, meni niinku auto suorastaan, kun on etuakselisto ja hytti ja uusitus, niin kyllähän se meni. Ja Valtrella muutenkin on kyllä hyvät nuo jousitukset, että kaikilla merkeillä, kun se ei oo niin hyvä, vaikka on jousitukset, niin no, tähän nyt ei voi sikäli oikein verrata, kun tässä ei oo jousituksia, mutta toki renkaakin voi pehmittää, mutta meillä on ehkä vähän turhan paljon ilmaa sillä lailla, niin ainakin mitä te katsojat olette kommentoinut, niin mitä näihin nyt laitettiin siinä videolla, ne laitettiin, ei meillä ole vähennetty paineita ollenkaan. Niin on vissiin vähän turhan paljon ilmaa. Tämä niin näyttää ihan hyvältä tämä tie, mutta ei tämä vissiin ole. Näyttää aika hyvältä mun silmään, mutta ei kai sitten. Me puidaan vehnää. En muista onko syysvehnää vai kevätvehnää, mutta aika isolla New Hollandin puimurilla. Mä en oikein noita osaa sanoa, onko TC vai TX ja mitä numeroa tähän kannuan äkkiseltä. Enkä nyt muutenkaan muista vähemmän kattonut noita mallimerkintöjä kuin ehkä tarvis tai näitä tarvis, mutta ehkä se olisi kuitenkin kivempi. Pitää vähän alkaa harjoitella tuota tarkemmin. Mun pomppi. Tästä kohta nyt on aina ollut vähän häjyä, niin tähän tietää ajaa.
siellä näkyy meidän 2045. Elikäs. Boing, boing, boing. Mennään varmaan tuolle keskiliittymästä vai? Suunnitellaan vähän. Niin kuin tuossa on toi kaula vielä kanssa. Joo, mennään keskiliittymästä. Tästä nyt on turha mennä. Tuolta tuota kauraa nyt voidaan. Mä en muista, mutta tuohonkin nevalle olisi laitettu kaura. Boing, boing. Meillä on tässä toistakymmentä hehtaaria tässä vasemmalla puolella. Yhteensä nämä kaikki. God damn it. Tulee niinku traktorikuumesta kyllä aika herkästi, kun ajaa tuota. Laitetaan nyt vilikkoa, vaikka ei ketään tulekaan. Niin ajaa tällaisella tärykoneella sellaisen jälkeen, kun on ajanut ensin paljon mukavemmilla laitteilla. Niin pienemmästäkin tuloa. Olisin voinut koukata muuten paljon enemmän. Hyvin sen siitä meni kuitenkin, kun tuo nyt on silleen suht leviä liittymään näin, mutta mä en niinku koukannut yhtään. Sitten mä oon melkein vastapuoli nois niinku. Vedän ihan sillä niinku minimillä, mitä tarvii ottaa, kun joku henkilöautoilijakin vetää vallan niinku koukkaa. Ei hetkinen, ja mennään nyt. Mä puhun vaan kauraa. Niin, täällä on kaikki ohrapuita. No, ne iski kyllä puhuu. No itse. No mennään puimaan kauraa. Mä ajattelin jotenkin, että mennään tuota puimaan. Iski kyllä puhuu, että ohraa tuli puolta vähemmän kuin yleensä. Että. No. Ei siinä. Sittenhän mä puidan kauraa. Ei siinä. Sen koommin mitään. Mitään nyt laitetaan. Ja niin torvi on niin totta kai niin noin, mutta kun sitä ajetaan noin, sitä pistetään poikki, jos me laitetaan poikki. Vähän suunnittelen pikkaisen. Joo, me laitetaan tää tonne päisteeseen. Päisteeseen, mehän me mahdotahan vaikka tuosta aloitaisin tää. Vaikka täältä altakin mahdutaan. On hyvä niin kuin tässä vaiheessa opetaa. Niin, toinen kuin on kaura. Niin kuin hyvä, kun en mä nyt tos viikonloppuna joutanut täällä olla. Niin. Nyt on tiistai. Eilen meni eri ostselmassa touhuissa. Ajetaan tää johonkin tota tänne. Ja call it a day. Mä en oikein tiedä tässä jossain. Se kohtaa täällä oli se pehmeämpi, mutta aivan siihen jätetään. Nyt toki sen verran kantaa, mutta olisiko siinä? Sitten lasivaahto. Mä otan mun lippiksen. Mä otan hupparinkin varuksi, jos jossain vaiheessa tulee kylmempi. Mulla on Belvita tämmösiä eväs soft bakes, tämmösiä eväksi. Mulla on Fastin 50 Protein Shake Vanillaa. Fiksu ruoasta ostettua. Täällä on ihan vettä täällä mun Energy Drink -pullossa. Nyt sieltä saa vähän Energy Drink -makua, niin sen takia se on tuolla. Se on eilen juotu energiajuoma automatkalta. Ja puimurin avaimet on taskussa. Ja se on siinä. So far, so good. Ja puimuria kohti. Nätti keli. Tosi hyvä puinti. Se onneksi tälle viikolle tuli puintikeli. Ja vähän tuossa kauras on tota. Ei siinä olekaan itänyt. Mä katson vaan äkkiseltä, että onko mukaan ladossa itänyt. Lakokohdassa tarkoitan. Se on vähän tuollaista ehkä tummentunut toi kuori.
Se on vähän tummentunut. Taitaa olla Avanti kauraa. Editoinnissa voin korjata. Mitä näitä tavaroita nyt kantaa tuonne kans ensimmäisenä ja pitäisi oviakin avata. Ja... No vähän näissä. Etenkin vielä jos kuvaushommiakin tekee, tänne niin kun tulee aina lisää tavaraa. Muutenkin on helposti roudettavaa, niin miten mä saan kaikki ilman, että mitään putoaa, josta ei menisi rikki tai... No, semmonen putos, jotain aina putoaa. No ei nyt aina. Tässä avaimissakin Rostselmassin avaimen perä sain tähän. Ai vitsi! Mä en tiedä mitä Sampo tykkää, katsotaan auki, kun meille ovi. No niin, sitten meinaa tippua. Lasivaahto tuosta. Ai. Ovi ainakin teki vastamielen ilmauksen. No niin. Sinne. No niin, avain paikalle. Kiitos Sampo. Kiitos kun pidät meistä huolen. Siellä on jo jotain. Iskellä jäänyt. Pölvitään lisää tänne. Tuo ja... Tuota nyt vaikka tuohon. Putoin lasivaahto. Osukohan siihen linssiin pahasti. Että ei siitä mene suoja. Suoja siinä linssissä aivan rikki. Ei mennyt onneksi. Ovi vähän paukahti päähän. Ja suoraan kameraan kaiken lisäksi. Tollasia puhut vielä kameralle. Häpeä. Täällä piti olla paperi. On siellä. Ne on justiinsa siellä. Ja vedetään nyt ainakin toi ihan tuulilasi tai tuo. Ja... Eli mä rupian nyt puhdistustouhuihin. Laitetaan vaikka time shift. Lasit olis aika puhtaat. Voisi olla kyllä vieläkin vähän puhtaammat, jos totta puhutaan. Täällä vähän jotain puhtaampaa paperia, mitä vaan vähän. Uuttakin tuossa olisi ollut, mutta kun tässä oli joku tällainen. Tälle puolelle vähän paikkapaikoja jää, mutta aine loppu kesken. Niin... Ei mitään pahimpia. No, on se nyt aika hyvä. Mennään sillä. Kyllä niin, tosi kova hikkeliito jotakin. Huh, mikä hikkaa. Toi avaan. Tää Sampo silti lähtee. Kyllä Sampo lähtee. Joo. Siellä lähtee turvetta. Turvekuorma siellä lähdössä. Mitäköhän mulla on muuten Valtrahan valot päälle? Voisin käydä sen katsomassa sieltä. Sen voisin sieltä vielä käydä katsomassa, mutta mä puhdistin niinku kaikki lasit tuolta tuonkin, että näköä tonne. Saadaankin jättää tätä vähän sitten, että laittaa pikkasen käyntikierroksia, laitetaan käsijarrolle ja käyn vielä varmistamaan sen, niin kun lähdetään tähän, niin... No, aika lailla tyhjä käynnillähän se jäi. No, anyways. Tosta edestäpäin kun katson.
se vähän likainen toi lasi. Mutta se mitä. Ehkä mä taisinkin sulkea ne valot. Pitää vähän juoksuaskelia, mä pidän vähän sitä kamerasta esiin. Koska yhtäkkiä vaan tuli semmonen aivopieru, että ei vaan oo sitten. Joo, kyllä ne on pois päällä. Tuli vaan yhtäkkiä semmonen aivopieru. Toki mä olisin muuten varmaan. Mä en luottanut, että mä olisin nähnyt sen kärryjen valosta, että kuinka näkee parkkeja niistä, mutta tuli vaan sellainen fiilis, että aivan niin kuin olisi unohtunut. En tiedä, tuleeko teille kuinka usein tollaista. Mutta ei siinä mitään, pöydällä kaikki näyttää olevan reilas. Seuroillakaan tilanne ei ole paha. Näitä olkiahan täällä aina tulee. Ruumen seulaa mä nyt en kattonut ja näin, mutta mikähän homma toi hiirissä. Jarrua pois, ei vahingossa unohdu päälle ja kierrokset on pois. Uimakonetta vedetään päälle. Kierroksia sinne pikkuhiljaa. Puhallin ottaa 800. Tää on vähän vajaa. Uintikelaa. Semmonen tonni vähän päälle. Puhallinta on laitettu vähän yli noitten ohjearvojen, kun tota. No. Täällähän on vauhtia päällä. Puhallinta vähän yli ohjearvojen vissiin sen takia, että tässä kaudessa tulee tosiaan niin helposti noita olkia. Sampo ei ainakaan pui kovin puhtaasti. Nyt ollaan täällä Nevaraivion kauraa puirehan sitten. Eikä ohria, mutta samalla pellolla kyllä ollaan. Kun mitä mä ajattelin, että miltä pellolta puidaan. Vähän tarkistellaan, että kaikki tosiaan kiiris ja rokkaa niinku pitää, helpeitä lentää. Ja kerran tosiaan iskä vissiin on tämä kiertänyt ympäri, että vähän niinku kanssa testannut, että pääsee ympäri ja niinku eilen ja sai siinä kärryn sitten täyteen, niin lopetti siihen ja no, pääsi vissiin hyvin, että vedetään nyt pari kertaa, mä vedän tämän pari kertaa ympäri ja sitten mä pistän jostain apu-tyylin keskeltä poikki ja sitten vetää sille edestakaisin pitkää sivua. Se voisi olla lääni. Olisi hyvä, jos tänne saisi ensi vuodeksi jotain muuta kasvamaan kuin kauraa. Että täällä on nyt ties kuinka monta vuotta justiinsa tämän eva ollut kauralla ja olisi tarkoitus salaojittaa nyt. Nyt sitten tänä syksynä, että täällä on se traktorinuvotus. Mun katsotuin video traktorinuvotus video, niin se on täällä touhattu ja siellä aina vaan upottaa, että tota. Ja vähän epätasainenkinhan tää nyt toki on, kun tää on tällainen raivio, että saa vähän kattoa tuon pöydän kanssa, että millä korkeudella sitä pitää ja näin. Sais olla niinku, kun mä eilen puin sillä Rostselmashilla, niin sais olla vähän vastaava tota mekaaninen, manuaalinen, tai miten tuo pitää sanoa, niin toi pöytäautomatiikka. Ei se kyllä manuaalinen ole, jos sanoo pöytäautomatiikka, eli se on mekaaninen pöytäautomatiikka, taitaa olla nimellä edes semmonen, tai sitten niin kuin siinä RSM-ssä 161, siellä on sitten aivan
aivan legit, mutta sekin oli aika hyvä. Siinä nyt oli ehkä vähän miinuksena, että pöytä laskee niin kuin hitaasti. Mutta jos saa pöytä alhaalla mennä periaatteessa koko ajan silleen, kun se sitä säätelee siinä muutenkin automaattisesti, niin ei kai se nyt niin väliä. Kahtaan kertaa. Täällä on kyllä kierretty vissiin. Ainakin vähän niin vaikutti siltä. Että tilaa täällä olisi. Tää toivottavasti nyt ei upoteta sampoa tänne. Että ei kai. Eikä me nyt tänne sampoa upoteta. Se olisi kivaa. Aina voisi se teille olla hyvää kontenttia, mutta se ei ole nyt se, mitä tänne tultiin hakemaan. Tänne tultiin puimahan näitä kauroja pois. Ja samalla me nyt päätin tehdä vähän lähinnä tuohon traktoriin kautta renkaisiin perustuvaa videoa. Ja niistä pitäisi tehdä kyllä ehdottomasti lisempää. Kiitoksia vaan tuota IKH:lle ja GRI:lle noitten renkaiden tästä rengasyhteistyöstä. Huonosti on kyllä kasvanut. Se on niinku tosi kuivan näköistä kuitenkin. Saataisko me sitä auki kans siitä sitten jotenkin? Eikö yhtään uppoa? Se on semmonen, että se voi vaan yhtäkkiä upota. Voi yhtäkkiä vaan upottaa. Täytyy vähän olla varpaillaan. Joo, siinä upottaa. Pistetään vaan vauhtia. Eikä ainakaan pysähdytä. On saatu kylvettyäkin, niin kyllä tällä saadaan puituakin. No taidan. Joo, ei kyllä pysähdytä siihen. Olen oppinut yhtä sun toista toki senkin videon jälkeen, niin kuin muutenkin näistä uppoamistouhuista ja näin. Ja kyllä sitä nyt pitääkin oppia virheistä ja näin, ettei siinä mitään. Mutta voin sanoa, että en kyllä niin helposti uppoa uudestansa, mutta en mä sano, ettei se mahdotonta, tai että se niin kuin mahdotonta olisi. Mutta sitten joku alkaa uppoamaan, niin mä tiedän jo niin kuin osaan paremmin reagoida. Ja niin kun siihenkin on kommentoitu, tai siitä on kommentoitu, niin sehän nyt olisi ehkä lähtenyt ihan kauhallakin. Mutta ainahan se tavallaan parempi, jos ei ole pakko yrittää, että pääsee niinku... Mitä vähemmän sitä tarvii niinku ruopia kiinni, niin sitä parempihan se olisi. Tästä poikkei vitti oikein tuo siellä. Ei oo silleen niinku pehmeää, mutta kuitenkin sillä lailla upottavaa. Tai siis ei oo niinku märjän pehmeää, vaan on silleen eri tavalla upottavaa. Tässäkin on tätä tällaista ojan paikkaa. Tiedän, onko siellä joku salaoja tukossa vai... mikä on homman nimi, mutta... Mutta joka tapauksessa. No nyt olis tässä ilmaista shoutouttia muuten kattonut kans tollanen YouTube-kanava kuin Matti 1. Niinku Matti ja sitten numero 1. Tiedä oletteko ikinä katsonut tai näin, mutta kans siellä oli vähän vastaavaa tilannetta. Oltiin Kahnevalla kautta Raiviolla puimas kauraa ja tuli vaan tuossa mieleen antaa shoutouttia. Hyvin vastaava video löytyy siellä, jos haluatte käydä katsomassa. Nyt tätä samaa tehdään tästä suoraan. Vaikka tekisi mieli tässä tehdä jotain kääntöliikettä, että ajaisi tavallaan se oikein tämän ruiskutusjäljen, mutta näin. En tiedä siis kuinka
paljon tätä ajaisi vielä lisää tätä. Täällä kyllä pystyisi ajamaan tällä säiliöllä enemmänkin tätä. No, kauraa nyt. Tää ei nyt ottanut ehkä niin paljon nokkiinsa kaiketi kuin ohra, niin kuin sadon suhteen ja näin tää kuivuus ja tällain. Mutta kyllä sitäkin silti saisi enemmän tulla, että kyllä tuolla tilaa olisi niin sanotusti vaikka muille jakaa. En tiedä, pääsikö edestakaan sen vielä kerran menemään, mutta siellä on muutenkin se pehmeä kohta ja näin, niin ehkä me mennään nyt tyhjäämään ja mä pyörin tuon pehmeän kohdan sieltä pois ensiksi tälleen vajaa tyhjäyksin ja sen jälkeen kun enemmän täyteen konetta, niin se voisi olla vörtti. Ei nyt kannata upottaa ja kärsityttää matoja, jos ei ole pakko. Ei se kyllä ole vasta kuin puolet välissä tuo säiliö, mutta ei se nyt raski. Tässä on tosiaan pehmeä, että se on savea siinä jo tarpeeksi, siinä on enemmän turvemaista. Jopa tällainen kevyt sampo, niin vaikka onkin kapeat renkaat, mutta tämä on niin tosi kevyt, niin kyllä tämäkin upottaa. Mutta mennään tyhjäämähän nyt sitten tuohon traktorille ja joka tapauksessa ja voin laittaa kyllä vähän poikki lisää tätä peltoa, että saan kierrettyä tätä helpommin, että tästä sitten kun tyhjä tähän, niin mä voisin vetää tähän kun on tyhjätty, niin vetää pakilla ja mennä tuolta seuraavaan ruiskutusjälkeen vaikka ja sitten tulla tuolta ja vetää sitä vähän tälleen kiertämällä periaatteessa ilman, että ottaa päisteitä tai muuta kuin pakollisen. Mutta joo, näihin tunnelmiin meitä voisi kiittää ja kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa, missä ei nähdäänkään. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista painaa peukkoa, jos tykkäsit videosta. Me nähdään ensi videossa, missä ei nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi moi, piu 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 piu. Ja mulla on varmaan hiukset komeet. Moro. The present, the future.